Menit sä äsken hei Atri herättää. Menitkö? Anna Atri nukkuu. Joko? Anna Atri hän nukkuu siinä. Ja äsken sanoa vähän kuule varoittelisin, että se koira vaikka nukkuu siinä, niin se on kuule pirun nopea liikkumaan. On. Tällä mee härkkimään. Jaska, älä mene. Jaska, anna sen koira olla nukkuu siinä rauhassa, jooko. Anna olla rauhassa, anna. Niin, tule pois siitä. Tule pois. Mm-hmm.